Ympäristöteknologian koulutuksessa opit ymmärtämään ympäristön toimintaa sekä ympäristöongelmien syitä, seurauksia ja ennaltaehkäisyä. Ympäristöterveyden ammattilaiset työllistyvät hyvin ja työskentelevät teollisuudessa, insinööritoimistoissa sekä valtion palveluksessa. Kunnissa ympäristöteknologia-insinöörit työskentelevät usein terveystarkastajina. Ei siellä mennä suojelemaan luontoa ja kahlitsemaan itseensä puihin, että ne on sitten ihan asia erikseen. Tämä perustuu lainsäädäntöön tämä. Tehtäväkenttä on niin laaja, että meille kuuluu elintarvikevalvonta on tietenkin perinteisesti se, mistä meidät tunnetaan. Mutta sitten iso osa-alue on nykypäivänä tietenkin tämmöinen asuntojen ja päiväkotien koulujen sisäilman tutkiminen esimerkiksi. Ja myöskin uimahallien tai hotellien uima-altaiden valvonta ja kesäaikaan tietysti sitten uimarantojen valvonta ja talvella taas talviuintipaikkojen valvonta. Että tässä on hyvin monenlaista tehtävää kyllä. Terveystarkastajan työ, varsinkin varmaan nykypäivänä, niin se on enemmän sellaista ohjaavaa ja neuvovaa. Ja siinä ollaan niin kuin paljon tietenkin tekemissä niiden yrittäjien kanssa, mitä valvotaan, tarkastetaan heidän kohteitaan. Sitten se, että saa niin paljon aktiivisesti olla niin kuin tuolla ihmisten kanssa konkreettisesti tekemissä, auttaa ja neuvoa heitä ja enemmän ollaan niin kuin sen yrityksen apuna siinä ja tukena niin kuin mukana siinä toiminnassa. Niin siitä tulee sitten semmoinen hyvä mieli, kun ne kokee tosissaan, että he saavat apua, eikä se ole vaan semmoista kyttäämistä ja tarkastamista.